Olen Chen Ming, mutta minut tunnetaan myös nimellä Susi. Ja tällä hetkellä opiskelen Hanoissa, Vietnamissa. Ja tämä on motivaatiovideoni. Olen melko aktiivinen kaupungin ja kaupunkiprojekteissa ja kilpailuissa. Olen määrätietoisesti opinnut, kysellyt ja tuskin törännyt. Joskus opiskelen myös ylimääräisiä materiaaleja saadakseni lisätietoa. Opiskelu Suomessa on minulle hyvä ympäristö osallistua uusiin projekteihin ja erilaisiin kilpailuihin. Ne auttavat saamaan lisää tosielämän taitoja ja tapaamaan uusia kansainvälisiä ystäviä. Miksi sanoin niin? 3 vuotta sitten mä sain osallistua 2 valtio-ohjelmaan Koreassa ja Sapassa Vietnamissa 2 viikoksi. Opin käytämään rahaa viisasti, parasin systeitä ja järjestyttä opiskelutien jälkeen. Opin myös syömään taloudellisesti ja terveellisemmin japanilaisilta ystäväviltäni. Uskon, että tämä uusi harrastus auttaisi pitämään itsestäni huolta, kun asun ja opiskelen Suomessa. Olen tosi harrastanut urheilua pienestä pitäen, joten voin harrastaa monia urheilulajeja. Aerobic on urheilulaji, josta pidän eniten. Aloin harrastaa aerobicia uutena urheilulajina 11-vuotiaana ja sillä matkalla oli monia haasteita. Esimerkiksi tiimimme piti tehdä monia vaikeita taitoja ja harjoitella monta tuntia päivässä, varsinkin kun osallistuimme turnaukseen. Ja 11 kuukauden harjoittelun jälkeen minä ja tiimini saimme kultamitalin onnistuneesti. Olen myös musiikkityttö. Tietysti rakastan musiikin kuuntelua, laulamista ja pianon soittamista. Suosikkikappaleeni, jota olen myös esittänyt monta kertaa, on Museo Clementin Sonatina Op. 35 Erot 3. Laulaminen ja musiikin kuuntelu ovat tärkeitä myös jokapäiväisessä elämässäni. Ne ovat kuin lääke, joka parantaa sieluni, kun kohtaan onnettomia asioita ja antaa mulle enemmän energiaa ja ideoita työskennellessäni. Lukion jälkeen haluan jatkaa opiskelua Suomessa yliopistoihin, joissa on psykologian ja musiikkikoulutuksen laitos. Haluan psykologiksi tai musiikkitieteilijäksi, koska psykologia ja myös musiikki ovat sarjaformia ja tykkään tutkia ja selvittää niitä. Lisäksi, koska psykologia opetetaan Suomessa vain suomeksi, lukion opiskelu Suomessa oli mulle sopivin vaihtoehto saada vankka kieliperusta ja jatkaa yliopisto-opintojani. Lukio Suomessa ja opettajien innostus ja huomaavainen huolenpito täällä olisi mulle iso punnahduslauta ennen kuin hain yliopistoihin Suomessa. Suomessa on monia suuria eroja kotimaastani. Suomessa on maailman paras koulutus ja opiskelijoiden henkilökohtaisia mielipiteitä kunnioitetaan. Käytännön oppimiseen keskitytään enemmän kuin ulkoa opetteluun. Se on mulle erityinen, koska se on tasa-arvoinen oppimisessa ja elämässä. Ne ovat mulle hyvät olosuhteet. Siksi voin opiskella hyvin ja olla itsevarmempi puhuessani muille ja kysyessäni muilta. Olen myös vaikuttunut kaunista maisemista. Lisäksi rakastan talvea, joten Suomi vietää minua paljon, koska siellä on pakasta ja valkoista lunta, joka luo kauniin maiseman, kuten rakastamani elokuvan kohtaus, Narnian kornikat, leijona, noita ja vaatekappi. Tasa-arvo tekee Suomesta mulle erityisen ja se antaa varmasti mulle mahdollisuuden kehittää kykyjäni ja osallistua hyvän yhteisön toimintaan.
Tiedän myös, että suomalaiset ovat hyvin nöyriä. He eivät yleensä puhu onnistumisistaan, mutta suomalaisilla on aina sisuhenki. Opiskelu Suomessa on mahdollisuus, jolle haluaisin osallistua. Toivon, että Suomi on toinen kotini ja Suomessa opiskeluni aikana voin osallistua yhteisön toimintaan parhaalla tavalla, kuten soittamalla musiikkia, kilpailemalla johonkin urheilujoukkueeseen tai osallistumalla yhteisön toimintaan. Toivon, että mulla on tämä mahdollisuus, sillä olen varma, että taitan odotuksesi. Kiitos videon rikasmisesta. Hyvää päivän jatkoa.